No niin, nyt mä oon porannut tähän suorat reijät, laittanut puutapit niihin, sitten mä etin keskikohan näiden väliltä ja tuosta kohdalta ja porasin siihen ruuvin ja sille, että se on ihan pikkuset tuolta tulee sille, että se tuntuu. Ja mihinkä tätä voi käyttää? Esimerkiksi tässä tarvii tämmöistä puusta etsiä keskikohta. Okei, mittahan siihen käy, mutta tällä saa helposti. Eli tämä tappi tälle puolelle ja tämä tappi tälle puolelle ja painetaan näin. Tämä jää tämä kakkoskakkonen väliin ja sen jälkeen painetaan suoraan alaspäin. Ja nyt keskikohta löytyy tuohon, mikä tuo tuli tuo reikä. Nyt tarkistetaan, että tuo on 2,3 ja näin päin se on myöskin tasan 2,3. Myöskin jos tätä voi käyttää apuna siinä, jos halutaan tehdä tähän viiva, suora viiva, että se menee vaan keskikohtaa myöten. Eli taas sama homma, tappi tälle puolelle, tappi tolle puolelle, painetaan tänne päin ja sitten vedetään näin. Siihen saadaan suora viiva, mikä on justiin puolessa välissä tätä kakkoskakkosta. Eli tämmöstä tämmöselle.